Miksi se menee? Mitä pitää tehdä? Miksi se tulee tämmönen? Onko tää turvallista? Mitäs on nauraa? Mikä tässä on ideana? Mitä on sivut? Eikö tää mene nopeampaa kuin tuolta? Eihän tää juoksu. Mä näin teeni. Mitä se on? Mä tarvitsen puu. Apua. Ei ihan oikeasti. Voisi olla täällä metsässä. Mikä ä? En mä halua mitään valoa pois. Epä. Tää näyttää vähän pelottavaa. Huolestuttavaa. En mä halua tuonne, mä menen tänne. Häh? Sivuja. Ihan sama, mä sinne silti mä. Mistä lähti? Juokseeks tää tästä? Joo. Aika mulla tää menee nopeesti. Mä painan peukalolla. Mä näen, jos tää menee mitään. Eihän tälle enää yhtään mitään täällä. Ihan oikeesti. Eikö tuolla ole aita? Pääseekö siitä läpi? Ei, tulet sen yli. Aidan yli. Pääseekö sen yli? Ei. No. Tuohon suuntaan. Onko tuolla aita yli, jos mä en pääse sen yli? On tylsää. Niin. Onko ne piilotettu? Vähän. No. En mä mene metsään. No, just joo. Pitäis mun kiertää joka ikinen puu täällä näin. Kierretään no, sitten. Se on olla tietä. Ei ollut sen puun juuressa. Siinä tie. Se on olla toiseen. Toiseen suuntaan. Ola oikea. Tää. Oikea. Tänne. No, mihin sä haluat, että mä meen? Tonne. Sinnehän mä olin just menossa. Olin. Onko tuolla kiven luona? Mä löysin! Missä tää auttaa sen? Mitä? Hiiri. Hui. Yksi. Hui.
Mikä toi on? Jaana. Älä! Älä pistä kovemmalle. Se ei vaan yhdessä. No, niin. Mutta se on vähän häiritsevää. Mä keskityn pysymään tiellä. Jaana, mikä toi ääni on? Tuolla on toinen. Mihin se katos? En mä tiedä, onko se mitään. Mä näen omiani. Tässä on tyhmä aita. Missä se tie on? Mä eksyin. Kertaa enemmän kyllä. Täällä on taas toi kivi, mikä luo mä äsken oli, mistä mä olisin sen ekaan. Ei kun se onkin puu. Ei kun onko se puu? On se puu. Häh? Apua. Aito. Ha? Ei oikeesti. Se on aito. Minä voin mennä. Apua! Joanna!
kävellä pimeässä? Ai kamala! Mä en mennyt sydäni niin. Olisit voinut vähän varoittaa. Voi tää taas vaadii joku mua. Ja tässäkö pitäis nyt sit etsiä jotain paperinpalasia? Ei kiitos, hei. Eiks mikä toi ihme musiikki tää taustalla? Mä häiritsee sun. Tuo ahdistettuinenkin tänne. Tänne. Onks mun lähellä taas joku? Oot sä varma? Et. Oot se seisoo tossa mun edessä, niin silleen tätä. Yeah.